Hei hyvät saamudis, tervetuloa uudelleen Dokke Pleasin pariin. Tänään pelataan Fortniteissa uutta hauskuusmodia, mitä me itse keksin. Oho, jengi alkoi toi. Okei, bro, mitä äijät nyt? Ottakaa pikku hetki, bro, mä tarvitsen aseen. Milloin mä saan aseen? No niin, tästä aseen, anna grapperit. Venatkaa hetki, antakaa jengi ottaa aseet, teiksekä. Joo, eli tosiaan mä keksin tässä uuden modin. Vähän niinku, joka on tavallaan hauskuusmodi. Täällä pelataan Baken ja Atakanin kanssa. Mitä äijät nyt? Äijä rakentaa hyöhuolaa, bro, I see you. Jonkun näppäimistä ääni kuuluu hyvin tänne asti, bro. I see you. Ei mun, mä kuulen. Atakan, chillaa. Aha. Niin mä keksin tällaisen uuden modin. Laita alas kommenttiin, mun tuli myös tällainen turnamentti tavallaan mieleen. Että silloin kun me saadaan, tai sit jos te haluatte semmosen modin, missä olisi tavallaan 16 ihmistä pelaamassa kreativeen. Off. Ja sit se voittaja, kuka voittaa, saa eniten tappoja, voittaa 1000 V-bucksia multa. Laita alas kommenttiin, että on hyvä idea tai ei ole hyvä idea. Oh, headshot. Aha. Aha. Mitä äijät? Niin laita tosiaan alas kommentti, mitä mieltä sä oot siitä. Ja tilaa mun kanava, jos tulis täällä päin. Tällaisia giveaway tulee. Tai en tiedä, onko se giveaway. Se on niinku ansaittu giveaway tavallaan. Aha. Joku alla. Bro, ottakaa easy. Oh, kuka ton tekee? Mitä sä narrot siin, bro? Aha. Ai nii, täällä. Ai. Tässä ei oo vielä mitään. Kun pelataan kavereiden kesken, niin ei oo mitään palkintojakoa, mutta oho. Ai, toi ei lennä, bro! Jos saadaan tuot likeen, niin sit mä oikeesti voin toteuttaa semmoset, kuka teki tän tähän. Aika rakentako mitään, missä on nää spawnit. GG's, bro. Aha, tulkaa nyt tänne. Okei, okay, tää grappleri. Bove ei oikein toimi. Ai vitsi. Mä tulen antaa teille. Mistä ootte, bro? Oh, I see you. Aha. Meillä ei vieläkään oo niinku armori, mä en tiedä miksi. Vaikka mä ajattelin, että ois armori. Pakki mulla annettu tulee antiis. Check this out. Boom, pam, pam. Para, ba, boom, ba, dam, bro. Voitteks pitää vähän ääntä? Hä? Miks ette puhu mitään? Ootakon, että tää on tosissaan tän pelin tänne. Niin otta, tää on hauskuusmappi, bro, ei tää mikään tryhard mappi. Ootakon, oota moi! Anna mun respawn. Anna mun elää, bro! Aha, kaks bambi on siellä, kaks bambi on siellä, I see. Aha, pakkos lanti. Aha, Bakke, sä näet, oh, Bambin sana ammut sitä, I see you, I see you. Jengi on rakentanut tänne, vaikka mä sanon, älkää rakentunut, bro, mikä tää keissi on, etteikö se ole Suomeen, bro, nyt, Allah, ai vitsi. Anna mä tuun tästä nopea, joku yrittää antaa mulle headshot ilmassa, I see you. Kuka sen tekeekään, tässä kretkäs vähän outo, että mä näen niinku, mistä miettii koko ajan. Ennen ei nähnyt. What's up? Me ei nähä, se on epäreilu. Etkö näe? Ai sä näet jotain vai? En mä näe mitään. Mut siis tää Bobby on ehkä huono tähän valinta, huono valinta tähän. Mut sit jos esimerkiksi joku aha! Joku revolveri tai joku tommonen ase olisi vitsin kova. Mitä äijät nyt? Oo, trappi! Chillis nyt. Vallis, joku yritti antaa mulle headshot. Mistä ootte? Ammu vaan. Ei saa tehdä tommoista, ei. Mitä mä rakensin, bro? Ai vits, miten mä missä? Kato, mitä mä teen, kato. Mitä mä teen, bro. Mä annan sulle pari headshot. Mon tappo teillä on? Mon tappo teillä on? Kolme. Kolme, on kuusi. Kaksi. No niin. Mitä no niin, bro? Parempi, bro. Ai vittu ku... Holy bro, toi tuli just välist. Toi mitä tuli... Mitä vitsiä? Kato tää iäjä näin. Ai mitä vittu? Miten sä oot kuollut tuossa? Ei
ei oo mahdollista. Okei, oho. Backe vaan käyppi. Backe. On tullut tän tiilas. Ei edes hengitä, että mä ei kuule sitä. Bro, mihin sä oot menet? Mihin sä oot menet? Ootakaa sanot sä mulle mimamuilta, bro. Offa ei anto mulle, oi ei. Mun mielestä näistä hauskuusmappit on sikahi silleen niinku chillei. Varsinkin kun sit muita vähän enemmän. Joku yrittää antaa mulle heidun. Mä haluan antaa teille jollekin niinku ilmasta. Ai vittu, ei saa mennä ulos mulle. Ai vitsi! Mitä mä saan rakennettua? That's what it is, baby. Dokke taas. Ei pellele tää päin. Avaa se. Missä oot, baby? Aina mene karkuun. Vitsi mun nenää kotittaa. Mä oon karkuun. Aha. What? Toi oli hieno. Nopeet refleksit, baby. Makki aissi. Ai niin, tässä ei tarvi pitää pohjaa asteessa. Mä oon se lupana. Miten ne pohjaa aste? Makki mä oon ylhäällä, Makki. Miks tää on mun mua, Makki? Aha! Ei ois pitänyt sanoa. Mulla on kolme minä enää, kuka saa eniten tappoa, saa nähdä. Se joka saa eniten tappoa, tarjoaa toisille safkan, okei? Okay? Yhtäkkiä, eh? Ei oo mitä hitsii! Oh my god! No. Monta tappo teillä on? Mulla on parempi kone. Parempi kone, mut sä oot huonompi pelaa, bro. Mä pelaan MacBookin sua vastaan, voitan. Tulkaa ne pois sieltä ylhäällä, se ketään keissiä. Ammunko? Ammunko, bro, älä edes kysy. Miten mä missasin toi? Mitä? Aha, ihme. Mä failsin. Mä oon tulossa rakentaa näin paljon tähän. Oh, pakke taas! Oh my god! What's up, baby? Oh! Ai, miten se teit ton? Muiten tää ei teki tästä, mä edes tiiä. Hauskuusmapissa on erittäin kova tunnelma. Ja Dokke taas yrittää antaa headshotia, mut hän ei voi. Enää 2 minuuttia 20 sekuntia hauskuusmappia jäljellä. Dokke taas yrittää tosta antaa yksi. Ei pystynyt antaa yksi. Kaikki on ylhäällä, bro. Mäkin tuun ylös. Ja herro ja merro, bro. Jengi rakentaa niinku pilvenpiirteitä tänne, bro. Mikä tää keissi on? Mitä ei? Aha. Mitä? Ai miten sä teit toi? Mä rakensin sen. Ai sä oot kyllä kova äijä. Kova äijä, pakko antaa sulla yksi. Atakaa mitä sä teet. Enää minun tiedä. Tulkaa alas, ei mä pääse ylös enää. Ai et. No ei, miksi sä oot siellä ylhäällä? Tulkaa alas. No kun te olitte tää. Tuolas. Ah, mä oon ulkopuolella, mä en suomannu. Mitä? Asa, mitä hitsi? Ah, mä oon ulkopuolella, no, sori. No mä tuun alas täältä, kun... No tuu. Sanottu, joku vielä ampuu tuolta. Otta kai, voidaan. Aha, mistä oot? No, kiivetää taas ylös. Mitä mä yksin? Mitä? Oo, oh, olit taitavaa takaa. Bravo! Mitä? Mulla mennä antaa headshot, you know, baby. Nokke taas ei pelee, bro. Mä en tiedä, pystyks Bobilla antaa edes headu, mä en edes tiedä. Mutta tosiaan laitan kommenttiin, mitä mieltä sä oot tästä. Haluaisit nähdä sellasen, mä teen katsojien kanssa semmosen, missä on sitten palkintokin tavallaan. Misclick, mä tapoin itten just. Kooduuni. 30 sekkaa enää jäljellä Doken hauskuusmapissa, bro, niin mistä ootte? Tulkaa rohkeasti, bro, jengi on rakennut tänne huolella. Monta tappoa täällä. Aha. Mistä ootte? Mä oon alhaalla. Nyt on ylhäällä. Mistä ootte? Mä oon ylhäällä.
Sä oot alhaalla vai? Herätys! Mä sanon, mä oon ylhäällä. Et sä ollut. Hei, kuka vai? Mä oon tappoa teillä. Ei, oliks meillä saman verran tappoi? Jep. Ei mitään bakkeja, congratulations. Atakan nyt jäi vähän saamatta pisteitä, mutta ei saa, että... mä en muista yhtään, mä oon tappoi. Mut ei, kiitos paljon sulle, että katsoit tämän videon tähän asti. Näitä hauskuusmappeja tulee lisää. Joko teidän kanssa, katsojien kanssa, ketkä haluaa nähdä tämän, laitaa tällaiset kommentteja, että joo, että olisi tosi hauska tällainen hauskuusmappi pelata sunkaan ja voittaa sit perhaps 1000 V-bucks. Ja kiitos näille äijille, me kuotaan varmaan toinen tähän putkeen, niin laittakaa tilauksia, käyttäkää etymyskoodia, dokketas, me nähdään ensi videon parissa, se olisi peace and love, yes sir.